Varasto 2 elokuvaa, millainen projekti oli? No se oli niin kuin valoisa projekti, valoisa työ hyvän tutun työryhmän kanssa. Kiva. Millaista oli palata sinne varastoporukan mukaan taas? No mun piti kyllä vähän siinä miettiä, ennen kuin me ruvettiin kuvaan, niin mun piti miettiä, että mitä siinä ykkösessä nyt tapahtui ja millaisia ne oli ne hahmot. Mä katsoin sitä ykkösleffaa vähän ja mutta sitten me onneksi me harjoiteltiin ja näin, ennen kuin ruvettiin kuvaa, että silleen semmoinen pehmeä lasku oli tähän varaston maailmaan. Oli tuttu tarina. No tarina, siis kyllä joo, eihän nämä uudet tapahtumat, ei Vesa Vierikko yrittää mua naurattaa tuolla takana. Sitten kun mä luin käsikirjoituksen, joka ei nyt ollut Arto Salmisen, vaan V.P. Hännisen kokonaan, niin mä kyllä, mulla tunsin suurta helpotusta, että ei ole mitään hävettävää, että me tehdään kakkososaa ja naurattiin yhtä paljon. Että sitten vaan niin sit mä lähdin hyvin luottavaisesti siihen kuvaushommaan. Kun sait käsikirjoituksen, niin miltä se tarina vaikutti? No niin kuin mä sanoin, niin mä olin kyllä helpottunut. Että eihän sitä koskaan tiedä noista kakkososista, että millainen nyt sitten on. Sitten meillä oli lukuharjoitukset yhdessä, ja siellä me kyllä remahdettiin nauramaan aina, niin kuin, että se oli kauhean hyvä se lukuharjoitus, sit kun kuuli kaikkien hahmojen äänet taas. Sitten jotenkin se teki myös semmoisen turvallisen olo, että on hyvä lähteä tekemään, jos mitä naurattaa täällä luvussa jo näin paljon.